kansanterveystieteilijä Mikko Viinanen. Mikä olisi mielestäsi ensisijainen asia alkoholilakiuudistuksessa? Ensisijainen asia minun mielestäni olisi se, ettei yhtä osaa siitä uudistuksesta tehtäisi lainkaan. Eli tarkoitan nyt sillä, että väkeviä oluita ja siidereitä ja näitä limuviinoiksi kutsuttuja aineita ei pitäisi vähittäiskauppaan siirtää, vaan pitää ne edelleen alkossa. Ja vielä parempi olisi, jos mentäisiin toiseen suuntaan, eli myöskin keskiolut siirrettäisiin alkoon, mutta olisin jo ihan tarpeeksi tyytyväinen kansanterveyden kannalta, että ei mennä tuhoamaan sitä, mitä on jo aikaan saatu, ja ajatellaan ihmisten terveyttä ja myöskin ihmisten elämää, jota ei pidä tuhota. Entä miltä Suomen kansanterveys näyttää sote-uudistuksen jälkeen? Jaa, jos sen tietäisin, niin minä saisin varmasti Nobelin palkinnon, mutta sen voin sanoa, että suuri uudistuksesta on tulossa. Itse olen aikanaan WHO:ssa neuvonut, älkää tehkö vallankumousta, menkää evoluution kautta. Don't do revolution, do evolution. Ja nyt meillä on hyvin monia samanaikaisia uudistuksia menossa. Mielestäni kyllä tämä voimavarojen keskittäminen suuremmille hartioille on ihan hyvä. Ja monta hyvää periaatetta siellä on. Mutta sen sijaan se, mitä voi tapahtua tämän valinnanvapauden tuoman kermankuorinnan kautta, se voi olla hyvin yllättävää. Ja olen nähnyt sitä tapahtuvan hyvin monessa maassa ja vaarallisella lailla. Toinen sitten on se kysymys hoidon jatkuvuudesta ja siitä, miten ihmiset oikeastaan pystyvät valitsemaan sen parhaan hoidon itselleen. Näitä asioita pohdin ja uskon, että me joudutaan moneen kertaan niitä vielä setvimään. Kokonaisuuden kannalta olen sitä mieltä, että uudistus on tarpeen ja kaikenlaisten hullutusten kanssakin voidaan tulla toimeen ja opitaan tulemaan toimeen, mutta mikään helppo uudistus siitä ei tule. Kiitos.